Hei, tervetuloa. Mun nimi on terapeutti Ville. Mikä toi sut tänään terapiaan? Rehellisesti mä en edes tiedä mistä aloittaa. Aloitetaanko vaikka siitä, että miten sä voit? Jee, mä voin vitun hyvin, vaik välillä on rinnas kipua. Mä voin vitun hyvin, mä vastaan rakkaudella vihaan. Mä voin vitun hyvin, et voi mua enää satuttaa. Mä voin vitun hyvin, mun menee liian hyvin. Tiedän et puhut musta paskaa ja mietit pahalla, mut sanot ei voi tappaa tai mitään parantaa. En halunnut sua menettää, mut mä voin vitun hyvin. Oon päässyt susta yli. Tää ei oo love song, it's a breakup song. Älä soita mun numeroon. Jos sulla on asiaa, jätä vastaajaa. Joku mun tiimistä voi palaa sulle huomenna. Ja jos sä näet mun uudestaan, älä hämmenny, et on uudenkaan. Ja mä en syytä sua.